Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin YouTube-kanavan puolelle. Pari vuoden tauon jälkeen Leffahullun uutisnurkka tekee jälleen paluun. Paluu johtuu siitä, että Dolby julkisti, että he tuovat uuden Dolby Vision 2 kuvatekniikan markkinoille. Eli käyn pikaisesti tätä uutista läpi sekä sitä, mikä on Dolby Vision 2, mitä parannuksia se tuo ja mitkä laitteet ja palvelut ensin tukevat sitä. Ja täytyy tietenkin ensin mainita, että hei, pistä peukkua, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä, ja sen lisäksi Leffahullu kanavan jäseneksi voi liittyä, ja sen auttaa aina tukemaan kanavaa, ja sen lisäksi tietenkin näet esimerkiksi videoita ennakkoon, jos olet kanavan jäsenenä. No niin, aloitetaan tämä Dolby Vision uutisnurkkajakso siitä, että mikä ihmeen Dolby Vision. Lyhyesti sanottuna Dolby Vision on High Dynamic Rangein eli HDR:n teknologia, joka mahdollistaa uskomattoman kirkkauden, värin, kontrastin, yksityiskohdat ja erilaisen uuden ulottuvuuden tällä formaatilla tuotetuista elokuvista. Eli se siis parantaa kuvan laatua. Sitä tukevat todella monet modernit smart TVt ja mediasoittimet, ja Dolby Vision onkin ehkä ollut se tunnetuin, ehkä paras HDR-teknologia, ja usein elokuvat, mitkä hyödyntävät nimenomaan tätä Dolbyn kehittämää Dolby Visiona, niin niissä on ehdottomasti se paras kuvan laatu. No nyt Dolby Laboratories on julkistanut Berliinin IFA-messuilla, että uusi Dolby Vision 2 kuvatekniikka on tulossa. Ja he lupaavat viedä televisioiden kuvanlaadun seuraavalle tasolle. Dolby Vision 2 perustuu uudistettuun Dolby Image Engineen. Mukana on uusi Content Intelligence-ominaisuus, joka hyödyntää tekoälyä mukauttaakseen kuvan katseluympäristön ja sisällön mukaan. Eli Content Intelligence tuo Precious Black-toiminnon, joka vähentää tummien kohtausten liian pimeältä vaikuttavaa toistoa tekemällä siitä kristallin kirkkaan ja selkeämmän missä tahansa ympäristössä, sekä Light Sensen, joka säätää kuvanlaatua huoneen valaistuksen perusteella. Eli tämä on aika hyvä juttu, että tietyissä jutuissa, jos on liian pimeitä kohtauksia, kaikki tiedetään kuuluisat HBO:n Game of Thrones, joka eräs jakso niin pimeä, että siitä ei saanut yhtään mitään selvää, niin tämä uusi Dolby Vision 2 tuo sen parannuksen, että se osaa säädellä sitä tummuutta. Se näyttää silti mustaan mustaa, tummaan tummaa, mutta se ei ole epäselvää tummaa, vaan niin, että sitä pystyy sitä sarjaa, leffa katsomaan ja nauttimaan. Mukana on myös erikoissäätöjä niin urheilulle kuin peleille, kuten vaikka valkotasapainon ja liikkeen toiston optimointia. Dolby Vision 2 hyödyntää myös entistä paremmin modernin televisioiden korkeaa kirkkautta ja laajentaa tätä väriskaalaa uuden kaksisuuntainen tone mappingin avulla. Laajemmin Dolby Vision 2 tuo uutuutena myös esimerkiksi Authentic Motion-toiminnon, joka on ensimmäinen luovaan työhön tarkoitettu liikkeenhallintatyökalu, jolla voidaan vähentää häiritseviä nykimistä kohtaus kerrallaan. Dolby Vision 2 tulee tarjolle
kahtena tasona, eli Dolby Vision 2 Max, joka tarjoaa kattavimmat ominaisuudet huipputason televisioihin, ja Dolby Vision 2, mikä myöskin dramaattisesti entistä parempi luvatun kuvanlaadun television malleihin. Eli ilmeisesti TV-valmistajat saavat itse sitten päättää, kumman näistä he haluaa ottaa mallistoihinsa. Eli tuleeko niihin parempiin, kalliimpiin televisioihin sitten Dolby Vision 2 Max ja niihin perusmalleihin sitten Dolby Vision 2. Ensimmäisenä valmistajana tätä uutta teknologiaa hyödyntää Hisense. Hisense tuo Dolby Vision 2 tuen ensimmäisiin televisioihinsa Mediatekin Pentonic 800 piirisarjan avulla. Tämä julkaisuaikataulu ei ole vielä kerrottu. Myös ranskalainen Canal Plus aikoo tarjota tuen Dolby Vision 2 sisällöissään niin elokuvien, sarjojen kuin urheilulähetystenkin osalta. Canal Plus tuo Dolby Vision 2 myös heidän suoratoistoihinsa, sillä ilmeisesti Ranskassa on Canal Plusalla oma suoratoistopalvelu, koska se on niin iso media tuolla Ranskan maalla. Ja eräänäköiset huhut myös kertoo, että Apple julkaisee uuden Apple TV-boksin, joka mahdollisesti tukisi myös tätä Dolby Vision 2. Toivottavasti tätä Dolby Vision 2 sitten saataisiin ladattua esimerkiksi olemassa oleviin soittimiin tai televisioihin, koska muuten tarvii sitten ostaa kaikki uudet laitteet, niin televisiot kuin mediasoittimet, jos haluaa tämän Dolby Vision 2. No mites sitten? Oletko sinä valmis hommaamaan Dolby Vision 2 takia uudet soittimet, uuden TVn, tai kuinka usein muuten vaihdat omaa televisiota? Onko se kerran 5 vuoteen, kerran 10, 20, vai onko TV niin kauan käytössä, kunhan se vaan toimii? Entä mitäs sitten, jos leffat julkaistaan uudelleen 4K UHD-levyllä, missä on esimerkiksi Dolby Vision 2? Pitääkö se sitten ostaa ja päivittää? Onko tämä mitenkään tarpeellista, tai onko se vaan hyvä bonus, jos ostaa leffoja? Esimerkiksi jos joku legendaarinen leffa, josta sinä pidät todella paljon, sanotaan nyt vaikka Braveheart. Jos Braveheart-leffa saa uuden 4K UHD-päivityksen, jossa on Dolby Vision 2, niin pitääkö se hommata? Oletetaan, että sinulla on hyllyssä vaikka VHS-nä, DVD:nä, Blu-rayna ja sitten 4K-levy, missä ei ole Dolby Visionia tai ainakaan Dolby Vision 2, niin pitääkö sitten päivittää uusi levy itselleen? Olisitko sinä sellaisen valmis, tai kiinnostaako tämä asia edes niin paljon, että sinä haluat tällaisen päivityksen tehdä? Tähän päättyy Leffahullun uutiskatsaus, uutisnurkka tällä kertaa. Mitä mieltä sä olet? Haluatko sä tietää lisää leffamaailman uutisista? Haluatko sä nähdä lisää tämmöisiä Leffahullun uutisnurkkaa? Haluatko sä, että tehdään mahdollisesti jaksoja taas tällaista yhdestä uutisesta, tai sitten jakso, jossa olisi useampi uutinen yhdessä? Lyhyitä jaksoja, pitkiä jaksoja, harkitsen, että tuleeko näitä jatkossa lisää, mutta ainakin tämän Dolby Vision 2 uutisen mä halusin tuoda. Ja mitä mieltä sä oot tästä uutisesta? Tykkäätkö sä Dolby Visionista? Odotatko sä innolla Dolby Vision 2? Tai aiotko sä hankkia uusia laitteita sen takia, että ne tukee tätä Dolby Vision 2? Laita kommentteja. Ja nyt myös koodilla Leffahullu saat 10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta,
Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pist kanavatilauksen muistoskellosta päälle näitä, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.